Mutta en mä tiedä sitten muuten, mä en ole välttämättä paras itse luettelemaan sitä, että minkälaisia muita heikkoja signaaleja on olemassa. Mä en varsinaisesti, tai siis mun oma työ rajoittuu tai ulottuu joihinkin ryhmiin paljon. Me tehdään FIFissä ja Voimassa paljon töitä. Meillä on paljon avustajia, jotka toimii erilaisissa asioissa musiikin ja taiteen ja aktivismin saroilla, joiden kautta mä saan kontaktia sellaiseen niin kuin ainakin aktiivisimpiin viiteryhmiin. Mutta mä en ole esimerkiksi yli 10 vuoteen asunut itäisessä lähiössä, joten mä en ole mikään asiantuntija sanomaan sitä, että minkälaisia signaaleja sieltä kuuluu, jotka voi olla, että ne olisi niin kuin oikeasti kaikkein olennaisimpia nyt, että niihin tartuttaisiin. Yksi sellainen, mikä nyt, niin kuin, mitä mä kuitenkin siis Itä-Helsingin ja Itä-Vantaan elämää seuratessani olen miettinyt pitkään, on se, että ainakin Suomen valtio sellaisessa jossain niin kuin virallisessa integraatiopolitiikassaan asia, jossa se on hirveän jälkijunassa, on sellainen, että mistä puhutaan, kun puhutaan maahanmuuttajanuorista. Että siinä niin kuin liikutaan jotenkin koko ajan sellaiset hankalat 15 vuotta jälkijunassa. Että jossain vaiheessa on havaittu, että maahanmuuttajanuoria on olemassa ja niille pitäisi jotain järjestää. Mutta tässä vaiheessa ollaan sellaisessa tilanteessa, että meillä on itse asiassa aika niin kuin laaja ja heterogeeninen joukko maahanmuuttajanuoria tai maahanmuuttajataustaisia nuoria, joilla on ihan yhtä monipuoliset ja vaikeasti tartuttavat tarpeet kuin niillä kaikilla muilla nuorilla, joista puhutaan. Ja se on sellainen niin kuin liittyen tähän omaehtoiseen toimintaan ja sen tilan puolustamiseen. Niin luulen, että se tulee olemaan kauhean olennainen tehtävä niin nuorten kanssa työskenteleville aikuisille, että sellaisen niin kuin yksioikoisen, että kehitetään jotain toimintaa otsikon monikulttuurisuustoiminta alle, niin siitä olisi ollut hyvä jo jonkun aikaa sitten siirtyä siihen, että maahanmuuttajanuorille suunnattu tai maahanmuuttajanuoret nähdään ihan yhtä heterogeenisenä ryhmänä kuin kaikki muutkin nuoret. Ja yleisesti ottaen kaikki nuoret pitäisi ehkä nähdä heterogeenisempänä ryhmänä kuin mitä ne yleensä nähdään. Ja nimenomaan otettaisiin enemmän sitä roolia, että puolustettaisiin niitä tiloja, myöskin niitä hankalia ja vähän konfliktisia ja vaikeasti sopeuduttavia tiloja, joita syntyy, jotta se osallisuus, jotta se osallistumis- ja vaikuttamiskoulu toteutuisi mahdollisimman tehokkaan, mahdollisimman täydellisenä. Eli niin, että nuoret saa itse käydä läpi myös omat konfliktinsa, omat rajanvetonsa ja omat kriisinsä siinä ryhmässä itse ja mukana olevat aikuiset sitten määrittää oma roolinsa sen mukaan, että missä heitä ihan todella tarvitaan, että mitkä on ne puolustuskeinot, joita ne nuoret ei pysty itselleen organisoimaan esimerkiksi sen takia, että heillä ei ole äänioikeutta ja heillä ei ole vaikutusvaltaa tietyissä virallisissa rakenteissa. Niin. Tämä oli oikeastaan tämä mun katsaus siihen, että oikeastaan yksi pointti tuohon vielä tietenkin se, että hiljaisten signaalien joukosta täytyy vielä löytää hiljaisia signaaleja. Eli totta kai kaikennäköisissä ryhmissä on vielä jäseniä, joiden ääni ei kuulu hyvin. On nuoria, jotka ei lukeudu siihen reippaan ja aktiivisen ja omaa toimintaa organisoivan nuorison ryhmään, vaan joilla on ihan toisenlaiset tarpeet. On hiljaiset tytöt ja on ADHD-pojat ja niin kuin näiden stereotypioiden ulkopuolella vielä niin kuin tusinoittain muita ryhmiä, jotka tarvitsee sitä tukea totta kai. Ja niin kuin heidän tukemisensa pitää tietenkin olla osa tätä, mutta se on vaan ehkä mun osaamisalueen ulkopuolella täysin, että miten siitä pitäisi puhua. Mutta tämä on tällainen mun niin kuin semi-anarkistinen näkemykseni siihen, että miten näitä signaaleja tulisi tulkita ja miten niihin pitäisi reagoida. Ja että ehkä yhteenvetona sellainen, että tulee antaa tilaa, tulee olla sörkkimättä silloin, kun sörkkimistä ei kaivata.
Kiitos. Ja meillä olisi tässä nyt vielä 10 minuuttia aikaa keskustella tästä aiheesta, että jos on kysymyksiä tai kommentteja, niin nyt on sanavapaa. Saa taputtaa kyllä välissäkin, kun toitte taputtamassa. Ei ole tarvitse astua sun aplodeen päälle. Mutta tosiaan, kommentteja. Joo, moi. Kiitos kiinnostavasta puheenvuorosta. Sitä mä olisin kysynyt, kun sanoit, että toisessa lauseessa sanoit, että ei pidä sörkkiä, ja toisessa, että tarvitaan niitä aikuisia tukemaan. Ja kerroit sen esimerkin sieltä Lapinlahdesta, että osaisit sanoa jotain niin kuin enemmän tästä asiasta näin aikuisena, joka yrittää niitä nuoria tukea osallistumaan ja vaikuttamaan, niin mistä se nyt sitten tietää? Milloin pitäisi tukea ja milloin ei? No mä luulen, että se mun jako tuohon perustuu johonkin sellaiseen, siis analyysiin ihan siitä, että mitä asioita itse aikuisena, että mitä asioita mä pystyn nyt tekemään, joita mä en pystynyt tekemään ollessani 16. Niitä on tietenkin äänestäminen, mutta niitä on myöskin kaikenlainen muu vaikuttaminen nimenomaan siihen järjestäytyneen yhteiskunnan ja niin kuin establishmenttiin ja auktoriteetteihin. Pystyn käyttämään ääntäni joissain asioissa ihan toisella tavalla kuin mitä 16-vuotias tyttö kauheasti yritti, mutta ei kauheasti myöskään onnistunut. Et mulle se raja menee siinä. Että mä pystyn, että jos mä osallistun ihan vaikkapa niin kuin poliitikkoroolissa siihen, miten kaupungin asioita järjestetään, niin sehän on silloin tietenkin hirveän voimakas ero. Se on sillä alueella pystyy tekemään asioita ehdottomasti, joita niin kuin yksittäinen nuori ei pysty tekemään, tai ryhmänuoria tai mitä. Mutta sen lisäksi kaikki muu, missä saa äänensä kuuluviin aikuisena tavalla, jolla ei saanut nuorena. Niin se, ja kyllä mä nyt ajattelen vähän omia äänestyspäätöksiänikin sillä tavalla, että niillä täytyy edustaa myöskin niitä ryhmiä, joilla ei ole samaa oikeutta käydä äänestämässä. Eli tai kyllähän itse asiassa koko nuorisopolitiikan alue tai nuoriin kohdistuvan politiikan alue nojaa vähän siihen, että aikuiset äänestää ja pitää mielessään myöskin ne tyypit, joilla ei ole äänioikeutta. Mutta yleisesti ottaen tollainen, että kyllä meillä kaikilla on hirveän paljon niitä rooleja, joita meillä ei ollut 16-vuotiaana, niin niiden käyttäminen niiden 16-vuotiaiden eduksi on sellainen apu, jonka mä uskon olevan aina aika tervetullutta, koska kyllä mä olin silloin just jossain valtauksilla ja mielenosoituksissa heiluessani hirveän tietoinen siitä, milloin ne rajat tuli vastaan, että mitkä on ne tilanteet, missä mua ei vaan kuunnella. Eikä tavallaan odottanutkaan, että kuunneltaisiin, koska tietenkin mä oon sellainen pikku koltiainen, joita käy räyhäämässä kaiken aikaa, mutta et kyllä siinä tilanteessa, kun ne rajat tiedostaa, niin silloin myös osaa arvostaa sitä, että osaa toivottaa tervetulleeksi sitten se, kun joku tulee niin kuin just siellä Lapinlahdessa, että tulee jokin ihminen, jolla on jonkunlainen äänivalta jossain ihan konkreettisessa elimessä, se voi mennä sinne sanomaan, että tälle asialle pitäisi tehdä näin. Niin se tuntui hirveän arvostettavalta silloin. Mä oon Tuliaisen Johanna ja nykyään koulutuskeskus Salpauksessa opetan nuoriso- ja vapaa-ajan ja opiskelijoita. Ja tässä nimenomaisessa valtauksessa oli yksi mun nuori mukana silloin. Mä olin nuoriso-asiain keskuksella Draamastudion ohjaaja. Ja yksi nuori soitti, kun harjoitukset oli alkamassa, että hän ei nyt pääse. Hän on täällä talon valtaamassa. No sehän on hyvä. Tämä on kannatettava yhteiskunnallista toimintaa, sä vaikutat, sä osallistut, on vaan, tuut sitten ensi viikolla taas uudestaan, jos pääset sieltä talosta pois, kun oli vielä kiperät paikat. Sitten sen jälkeen mä mietin, että apua, mä oon nuorisoasiain keskuksen niin kuin tuntityöntekijä, saisinko mä kannustaa oikeasti tämmöiseen laittomaan toimintaan? Mulla oli hirveä niin kuin skisma itseni kanssa siinä, että mitä mun pitäisi oikeasti tehdä. Joo, se on siis niinku, ja kyllä mä itsekin kyllä mä pystyn ymmärtämään ton, koska ihan oikeasti kyllähän siellä nyt lakia rikottiin ja kyllä niin monessa muussakin asiassa lakia rikotaan ja
että nuorillehan se on aika helppoa, kun ei ole mitään sellaista roolia, missä samalla tavalla kuin opettajana tai kaupungin työntekijänä joutuisi miettimään sitä, että minkälaisen mallin antaa, niin on helppoa todeta, että nyt laki on tässä asiassa väärä, joten aiomme mennä sinne taloon, mutta sun rooli on ollut kieltämättä kiperämpi siinä. Mä voin lohduttaa sillä tavalla, että meillä nuorisoasiain keskuksessa, niin kuin kaupungilla muutenkin, rikotaan nuorisolakia koko ajan, että ei se haittaa. Joo, mielestäni mä luin myös ihan kiinnostavan puheenvuoron, just jossa mainittiin, niin siis ihan piratismiin liittyen, mutta se, joka on niin yhtäkkiä oivallisin, että kyllähän mä oon esimerkiksi niin koko peruskouluaikana ja varsinkin joskus laman aikaan, niin mä oon käynyt koulua ainoastaan monisteista, joissa aina luki, että ei saa monistaa. Että on se niin kuin siis silleen sellainen, mikä niin kuin ehkä on tuottanut mulle jonkun sortin sellaista niin kuin epäkunnioitusta tiettyjä copyright-lakeja, että jos kerran meidän koulukin ja meidän koko kaupunki näin tekee, niin tämä ehkä kuuluu niihin lakeihin, joita ei sitten niin kuin aikuiset kannata kauhean vakavasti. Niin, mulle vaan tuli mieleen siis semmoinen vähän logiikan ongelma, että kun sä tavallaan kauheasti kannustat siihen, että tällaisia niin kuin mahdollisimman pluralistisesti pitäisi niin kuin hyväksyä tällaisia nuorten liikkeitä, vaikka ne myöskin niin kuin olisivat laittomillakin poluilla aina välillä ja näin poispäin, niin okei, niin kuin nythän meillä on ollut tällaisia niin kuin tietyllä tavalla kuitenkin sellaisia niin kuin hyvien asioiden puolesta nuorten liikkeitä monessa mielessä, mutta että mä voin kuitenkin tämän pluralismin näkökulmasta nähdä myös sellaisia liikkeitä, esimerkiksi rasistisia nuorisoliikkeitä ja muita, joiden tukeminen nyt ainakin sitten tuntuisi nuorisotyöntekijänä, jota en kyllä itse ole, mutta siis nuorisotyöntekijän näkökulmasta varmasti niin kuin aika hankalalta. Että musta tämä pluralismi ei ainakaan nyt ole tähän ihan niin kuin tämmöinen vedenpitävä ratkaisu. Että tavallaan pitäisi mennä ehkä sitten vielä niin kuin syvemmälle tässä niin kuin eettisessä ja muussa pohdiskelussa. Joo, totta kai. Siis tavallaan mä luulen, että mun esimerkit on aika paljon sellaisia, joissa myöskin se tuen antaminen on niin kuin kuitenkin niiltä esimerkiksi nuorisotyöntekijöiltä tai opettajilta yksittäinen, niin kuin, siis aina tilannekohtainen päätös, ettei missään nimessä voisikaan antaa ohjeeksi, että jos oppilas soittaa, että mä en voi nyt tulla tunnille, koska mä oon nyt täällä hakkaamassa näitä venäläisiä, niin että siihen olisi reagoitava jotenkin pluralistisella riemulla, että mukavaa, että haluat vaikuttaa omaan elinympäristöönsä. Että totta kai ne on arvovalintoja myös aikuiselta tai siltä keneltä tahansa, joka on sen tilanteen kanssa tekemisissä. Ja onhan totta kai myöskin historiasta voi löytää hirveän paljon sellaisia nimenomaan erilaisia järjestäytymismuotoja, joista ei ole tullut samanlaisia osallistamisen ja osallistumisen ikoneja niin kuin vanhan valtauksesta. Että tietenkin on myös niitä niin kuin, luonnollisesti niitä täysin vastakkaisia esimerkkejä, joita ei voi mitenkään jälkikäteenkään juhlia. Mutta mä jotenkin itse toivon kuitenkin, että eettinen pohdinta olisi läsnä niin kuin ratkaisuissa jatkuvasti, että niitä ei perustettaisi pelkästään sellainen, että esimerkiksi laki tai se, että nuorisotoiminta on hyväksyttyä tietyissä puitteissa ja sitten niin kuin ankarasti ja ehdottomasti sitten vaikka nuorison kanssa työskentelevät aikuiset asettaisi ne rajat jotenkin niin kuin mahdollisimman selkeästi sanoen, että näiden viivojen yli ette saa astua. Se ei vaan mun mielestä ole se ihanne ratkaisu, vaan se on se, että ne aikuiset myös itse altistaa itsensä sille eettiselle pohdinnalle, joka sellaisesta rajankäynnistä syntyy. Niin kuin rajankäyntiähän se totta kai on ja tavallaan niin kuin on myös hyvä, että ne rajat tulee vastaan jossain vaiheessa. Mä en ole missään nimessä sitä kiistämässä, että kaikille pitäisi aina antaa täysi tuki ja täysin sanoa, että tässä on teille tämä tila ja tässä on vähän fyrkkaa, että tehkää nyt niin kuin mitä teistä tuntuu mukavalta. Että se niin kuin, tietenkin rajankäynnissä nuorisotyöntekijällä on myös se rooli määrittää johonkin, että on myös seiniä, jotka tulee vastaan, mutta sen pitäisi mun mielestä olla kuitenkin aina tilannekohtaisen eettisen pohdinnan tulos. Kiitoksia tästä keskustelusta.